Moi, mä oon Anni ja tää on Sri Lanka ja paikka on nimeltään se Ventota. Mä vien teet käymään tuolla beachillä, siellä on aurinko alkanut jo vähän laskea. Mähän on tietenkin polttanut siis itsestäni jo selän tänään, vaikka olen laittanut 60 rasvaa, että täällä on aika tehokas aurinko. Ja täällä on siis paljon kulkukoiria, täällä on oravia ja lintuja. Ja ne oravat siis oikeesti tulee tohon, niin kuin, tohon aurinkopedille ja siihen viereisille pöydille. Ja mä katsoin yksi. Mitä sä siellä teet? Hän on tuolla aurinkotuolin. Mikä meininki? Onko sä nappaamassa jotain herkkuja täältä? Joo. Ne on ihan sellaisia tikuja ja takuja. Mitä? Tuuks sä tänne? Tuu. Hän on lahja. Siis ne on niin rohkeita. Ja täällä on tietenkin joka paikassa, että älä syötä niitä. Just katoin, kun joku tyyppi tuolla syötti jotain keksiä heille. Tässä menee tuktukit tai riksat. Täällä on ihan mieletön tää ranta. Ja toi vesi on niin lämmin. Tässä on siis ihan kuin jotain niin kuin lämmitettyä. Viidakon läpi tuolta edespäin, niin jatkuu tällainen toinen samanlainen ranta. Ja aurinko laskee ja toi vesi on niin lämmin. Tää on tuollaisilla pienillä laudalla ihan mahtava mennä. Tuollaisen pienen laudan mäkin jopa uskon. Uskotaiskohan pujahtaa vähän tuonne niinku viidakon puolelle, ikään kuin tuossa. Täällä on ihan sairaan makeita puita. Tää kasvaa näiden kansallispuu on sellainen, ymmärtääks sellainen iron tree, eli niinku rautapuu, joka on sellainen ihan valtavaksi levittäytyvä, näyttää vaan sellaiset vähän niinku juurakolta. Ehkä uskotaan on tästä. Siis toki täällä niin just Sri Lankassa täällä kun ajettiin autolla, niin kuski pysäytti ja sanoi, että katsokaa tässä käärme. Näittekö? Se oli vähän niinku koobra. Vähän niinku koobra ei välttämättä kuulosta musta just ihan parhaalta. Mut joo, niin katso. Täältä. No, tässä olikin kaunis tällainen roskakasa. Mut tää muuten on kyllä, ei oo tuolla meressä, ei näy sitä muovia. Täällä on kyllä kiinnitetty siihen selkeästi huomiota. Et edes vähän yritetään siihen muovittomuuteen. Oi, kattokaa nyt! Tää on niin siisti. Ehkä tää on aika kiva kuvakulma sanoa nyt täältä erää taas, että heippa!